Tähän ei tule onkohan tuo torni romahtamassa, kun sillä tuommoisia on rakennettu tuonne ympärille. On niillä näköjään turvaköyvet. Kato, meinnäkö se tipahtaa tuo toinen tuolta? Meinnäkö se tippaa? Kohta tipahtaa tuossa. Tippuu tuo hukko tuota alaa. Mitä työ sillä tietää? Mitä ne nämä? Onko nämä rakastavaisia? Vittu. Onko niillä joku herkkä hetki tuossa, kun tullaan käsikäänsä? Mitä tällä nyt on? Tuolla on näköjään istuu Zubelsen veli. Lenkiltä tulin tuossa tuossa äsken ja soija vein nopeasti tuossa paluun. Ja kyllä siellä on nyt hyvä ilma tuossa. Aurinkoinen ilma on luistella ja nuija. Eilen tuli tosiaan kaksi lenkkiä heitettyä. 16 kilometriä. Nyt kun se alkaa, nyt kun se tuli se kipinä, että se alkaa kulkemaan, niin nyt sitä männää sitten. Ja vedellään kuule kesää saavolle. Tänne kävin poliisilaitoksella kävin tänne ja minä lähdin ihan kyselemään sitä, että mullehan joku valopia sanoi väitti, että minä en saa niinku kuvata tuota omaa ovea kameralle ja noin, niin minä kävin poliisilta vähän varmistelemassa sitä asiaa ja kyllä se niin on, että minä suvan kuvata kameralla tuota, niinhän siinä on lappu, että siinä on tallentava kameravalvonta. Minä suvan kuvata sitä ulko ovea aatto tuosta lasin läpi niin paljon kuin minä haluan. Että tuota, siinä on nyt se ero, että tuossa mulla on oma sisäänkäynti. Tämä ei ole mikään rappukäytävä. Vaan mulla on oma sisäänkäynti. Niin kuin se olisi tavallaan rivitalo tai oma kotitalo, niin minä en voin kuvata tuota omaa ovea ja näin poispäin. Ja. Niin, minä kun olisin tässä pollista kysynyt siinä, niin poliisi kysyi minulta heti, että johtuiko tämä ilmiöstä pottukoiran, että kun sä tämmöisiä tietit, niin mä sitä kyllä. Olet aivan oikeassa. Sano, että se yksi video, että missä sulla on se sininen valo oli, se on just missä mulla on tuo pillupoliisivalo, niin ne sanoi, että siitä videosta niin on tullut monta ilmoitusta niille. Ja kyllä minä naaran, minä sanoin, että tota, mitähän se tilanne nyt on näin, että se on varmaan ollut heti. Tän useamman ilmoituksen on taas jotkut valopijat tehnyt siitä, kun mulla on se poliisivalo. Siellä on heti puhelin kätteen, arvatkaa mitä pottu teki. Niin siellä on heti katoin jotkut valopijat ilmoittanut. Ja nyt täällä on tapahtunut rikos. Pottu esittäytyi pillupoliisina. Oho. Mutta ne poliisit sanoo, että älä enää ennen laita sitä, että tuota. Minä sanoin, että en minä laita. Että poliisihan on hyvin tietoinen kyllä, mitä minä tiedän. Ja mulla eilen joku laittoi viestiä ja kysyi, että tiedätkö sinä pottu nappikaappa. Mä sanoin, mistä sinä tämmöistä olet piehä suonut? Sä tähän luki tuota netistä. Minä sanoin, voi hyvä isä. Kyllä minun olisi kuule aika hankalaa tässä ruveta nappikaappoa pitämään, kuule jos tuota poliisikin on tietoinen näistä minun jutusta. Ja poliisissa on vielä poliisia, jotka katsoo minun videoita. Satunnaisesti seuraavat, niin tuota vielä nappikaappu. Että ei kun vaan kaikille runkkareille terveys, että tehkähän vaan ilmoituksia sinne isänne poliisille. It's nice summer weather out. Look. It's nice summer. Summer is coming. And soon. All the girls are in the street and the miniskirt. Potato look like the miniskirt. When the girl have a miniskirt and under the skirt I can smell the pussy, wet pussy. Then potato look says, hey girl, show you pussy to me. Hey girl, I wanna see your pussy, you know what the fuck. I smell the pussy, I fuck the pussy, I swim in the pussy. I am pussy swimmer, I am the pussy swimmer, I swim the pussy, I swim in the pussy in my face I pussy, I swim in the pussy, in my face is in the pussy eyes. Semmonen homma saattaa olla myös mahdollista, että minä vaihan tuon bemarin yhteen toiseen autoon. Se on farmariauto,
ja se on diesel. Sen verran minä voin sitä kertoa. Mutta se ei ole Pemari, enpä kerro minkä merkkinen. Voitte arvata minkä merkkinen se on. Voitte heittää arvoaksi. Mutta minä tiesin sitä silloin, jos minä niin tiesin pakettiaato. Tai se on ollutkin pakettiaato, mutta minä rekisteröin sen sitten pakettiaatos ja penkit nurin ja sinne tullaan sinne taakse silloin. Ja se on helpompi. Bruunokki on paljon kätevämpi kuin laittaa, jos tillo, takana on tillo. Ja tiedättekö se mitään muuta sillä pystyllä takana tekemään, kun on tummennetut lasit. Siinä on tummennetut ihan ympäristöinen takalasit, niin siellä pystyy nussimaan. Kesäajelulla on tuolla ja noin, niin autoparkki ja tuota niin naema. Semmonen mulle, mutta se on sitten ajankohtaista, kato ottaa sitten, että vaihdanko minä mahdollisesti semmoiseen. Tuli muuten mieleen, niin minä halusin ostaa, minä olen pitkään sitä miettinyt, minä olen tarvinnut joskus aikaisemminkin kerrottu, niin semmonen kiikku, tiedätkö semmonen kiikku, mikä tulee katosta? Ja siihen pystyy niin kuin naisen laittamaan sen kiikku. Ja sitten nussimaan. Se on niin kuin se, se on niin kuin ilmassa sitten, kun tämmöinen se on kätevä siihen vaikka mahalle laitat sitten, niin sinä pystyt siinä vetämään ja tota, vaikka miten, niin näin. Ja se on niin kuin siinä hallinnassa näin. Ja katosta tullut roikkuu semmoinen telin. Ja vitu hyvä olisi. Minä ehkä ostan semmoisen. Siitä ei vaan pysty testivideota tekemään ainakaan tänne. Sitten naisilla on semmoinen kissa-asu. Tiedätkö semmoisen kissa-asu? Semmoinen niinku... Semmoinen niinku ohut, vähän niinku läpi näkyy semmoinen kissa-asu. Semmoinen... Miksikö sitä sanoo? Se näkyy niinku läpi. Mikä vittu sen nimi onkaan? Se on niinku kissa, niinku semmoinen kissapuku ja... Sitten siinä jalkopelissä on... Semmoinen lovi. Sitten siinä haarran välissä on sitten semmoinen Craig. Sitten siitä niinku Venus näkyy sitten niin... Niin koko toukoku on nyt sitten luistelua, että tota, seuraavan kerran on radio kesäkuussa, kesäkuun puolella. Ja sitten kesäkuun puolella niin on mahdollista, että tulla, tänne tulla varmaan kesäkuussa sitten semmoista live-vierasta. Ihan live-musiikkivierasta, islamilaista jotta bändiä. Ei kerrota sitä sen enempää, mutta ihan tullut akustista live-musiikkia tältä sitten. Mutta toukokuu on nyt kokonaan. Minä pyhitän nyt tulen luistelulle, että tuota, tässä saadaan kunto takaisin ja näin poispäin. Semmonen lenkin pituus on toukokuun lopussa mahdollisesti sitten semmonen 40-50 kilometriä. Saattaa olla enemmän, kyllä sitä jaksaa blokkeja enemmän niin, mutta se on sama 40-50 kilometriä pitää se lenkin pituus, niin se on ihan sopiva. Aika hyvin kestävyyttä kasvattaa. Minä tykkään eniten, sanon tätä ihanteellisen keliin, niin on mulle 30 astetta helle. Minä en tiedä miksi minä nautin sitä, että on vituun lämmin, kun on mitään lämpimämpä sen parempi, niin minä nautin sitä vituusti. Jotkuthan ei kestä sitä kuumuutta ollenkaan, mutta se jotain, niin se kestävyys siinä, se ottaa niin kasvua se kestävyys siinä, kun hellittelee, kun vejeittää, niin kyllä minä nautin. Paska ja hiki lentää. Ja monihan minua naarattaisi, kun moni välttää urheilussa, just sitä hiki tulee ja tämmönen, niin vältettää sitä. Vittu se mitään urheilua, jos nää hiki tulee. Jonni ja tuota paskan jaamista. Salilla istuttaa lehtikääsiä ja jahdetaan paskaa. Ja nyt vittu se perse pois sieltä sohvalta ja lenkille! Zubelsi on kyllä umpi homo, fucking faggot, saatana.